Ja näin Toni Pohjoismäki antaa luvan pistää pelikäyntiin saman tien. Ville Oksanen hakee crossipalloa oikeaan laitaan. Ei kuitenkaan isä Kanadia sieltä tavoita. Purkaa Vili sai äsken tuon Eslanderin taklauksen jalkansa ja vähän on nyt kivuliaan näköinen. Toivottavasti ei nyt joudu KTP tähän vaihtoa käyttämään heti ensimmäisellä minuutilla. Katsotaan kuinka olisi tuossa Vili kykenee jatkamaan peliä. Ei pallossa. Myös KTP aika korkealta ottaa heti prässi pitkään katseleminen laittaa ja pistää korkean pallon. Tavoittaakin sieltä Niko Ikävalon, hän pudottaa taaksepäin. Ja niin Janne Vekkonen lähtee antamaan saman tien prässiä. Onnistuukin pakottamaan Pyhärannan heikokoon avaukseen. Nyt iskee sitten niin isänät Isakson. Hän menettää kuitenkin pallon keskialueella. Tämä pystyy sitten Grubu Rauvitsia, mutta tuo pallo. Se jää kuitenkin Dolivo jalkaan sen, että Dolivo meinaa vähän siinä aikailla. Liiga onnistuu kuitenkin löytämään omiaan kuin aika vaikean paikkaan. Sen pelasi Dolivoa koko. Onnistuu katkaisemaan pallo jälleen isännillä. Molemmilta vähän epävarmaa on tuo pallokassa tekeminen, niin kuin tässäkin Simon Siidiltä hukkuu se helpohkon näköisesti. Kovaa kamppailua keskialueella ja reilusti nähdään liukunkaan mene. Pyhärannalta heikko avaus keskustaan. Jovovic onnistuu prässäämään sen verran hyvin, että ei jälleen pallossa. Impelaa keskustasta nyt. Ei pallo, mutta sitten se vähän hukkuu. Kanad pääsee katkoihin, hänkin menettää sen. Vasenta laitaa pitkin puskee nyt vihreä paidat. Ekström saa jalkansa vapaaksi, hakee myös matalaa keski. Pyhäranta jälleen ottaa kaiken tilan ja ajan itselleen. Ja niin kuin lähettää pitkän pallon sinne kuitenkin suoraan Eif-toppareista. Sampsa Timoskan päähän. Nyt aukeaa hyvin tuollainen Zlatan-mainen haltuunotto. Näin pysyy pallo edelleen pelissä. Akuku on Pasi. Keskustan Kekkoselle. Tämä kuitenkin menettää paineessa. Akuku. Jovovic hyvin tulee vastaan keskialueelle asti. Antaa tuollaisen käyttösyötön ja lähtee itse saman tien. Sen jälkeen taas hemmintämään pakkaa tuonne KTP:n puolustuslinjan tietämille. Akuku antaa Timoskalle nyt. Ei hakee hidasta lähtöä, kunnes Timoska katsoo. Kolme Simon Seed vihreä paidolta. On kyllä todella pirteästi viilettänyt tätä oikealla. Aita puolustaja Pasanen nyt on pallo kuitenkin jo pelissä. Eifin kuulemma potku, se ei tuota tulkaan. Hän hakee jatkoa, ei kuitenkaan onnistu omille palloa pelaamaan. Keskialueella nyt Dolivo sitten vähän vaikeuksissa. Hän avauksensa suoraan Akukun jalaks kuitenkin sen siivoaa. Nyt pelaa erinomaisesti keskialueella. Janne Veija siinä useammankin vihreän päädän ahdistuksessa onnistui silti pelaamaan pallon omilleen. Aku Sairinen liukuu varmasti, on kyllä numero 4 Eif-toppari. Hakim Sairinen pelannut tänään varmaa ja hyvää peliä. Syötöt napsuvat omille. Myry kohti Seedia. Stashvili ehti ensimmäisen pallon, mutta Akuku onnistuu sen keskihän noista yleensä. Fuskaavat nyt Jovovic kulman tuntumassa. Lähettää keskityksen kohti boksia. Akuku ei onnistu saamaan laukausta aikaiseksi. KTP purkaa. Jälleen sieltä hyvin toisesta aallosta tultiin. Ja sinne haettiinkin paalla Kuukulle sitä vetopaikkaa. KTP-puolustus kuitenkin uhrautuvasti pallon tiellä. Kuuku todella vapaana keskialueella. Pääsee kääntymään, syöttö on kuitenkin heikko. KTP katkaisee. Veija lähtee Sairisen perään. Sairinen pikku chipillä Eslanderille. Seed, Eslander. Kuuku. Tämä crossaa painottamalle. Eif kuitenkin riistää pallon jälleen keskialueen tuntumassa. Siellä aika yksinäisenäkin oli tuossa tilanteessa Ville Oksanen. Timoska. Timoska Siidille. Oksanen.
pistää pystyyn kohti ikävalkoa ja hän ensimmäisenä ehtiikin palloon. Ykköskosketus, se on kuitenkin heikko. Timoska onnistuu riistämään, niin kuin nytkin Akuku antaa pystyyn pallon taakse. Pyhäranta tulee voimakkaasti tuohon ilmapalloon. Hän on jo useamman kertaa nyrkkeillyt noita keskityksiä ansiokkaasti pois omalta alueeltaan. Tuolla Kuuku ensimmäisen pallossa. Sid sekä Juuso Aalto sekä kärjessä sitten Sasa Jovovic kahdesti on tässä pelissä osunut. Jovovic, joka paraikaa pallossa. Vierasjoukko KTP maalissa Jere Pyhäranta. 2-2 tilanne säilyy. Jovovic purtaa Kukulle, tämä Ekströmille. Sen jälkeen Paasaselta hätäinen ratkaisu, Isa Kanaan pettynyt tuohon. Oli menossa vauhdissa, oikea laitaa myöden. Vauhdikkaasti on tämä saa vähän jo ilmaa alle siihen palloon. Tulee muuten Dolivo todella korkealla jalalla siihen Jovovicin viereen. Siitä olisi voinut vapaapotkukin viheltä, ei kuitenkaan viheltä, vaan nyt tulee Akuku voimakkaasti. Yli keskikentän hakee Simon Siidiä läpi. Syöttö hieman jää vaisuksi. Todella hyvä. Hyvä no. Timoska. Kokenut Timoska, jonka kokemus näkyy muuten kenkävalinnassa. Nykypäivänä moni ei enää Copa Mundialeja. Selvästi tuli. Ekström. Akuku. Kukulta hyvä. Crossipallo oikealla. Suoraan on taas Vilille. Tämä lähtee nyt vasenta laitaa pitkin menee heittämällä ohi Estlanderista. Jörgi taas Vili hakee oikea jalka vapaaksi. Ei onnistu keskittämään siinä. Voittaa kaksi kamppailussa Kekkosen. Rauhoittaa alakerran kautta nyt Estlander laidassa. Kuku. Hän pystyy Isaksonille ja hyvään paikkaan tuleekin. Isaksonin veto ei kuitenkaan malta alueeltaan pallollisena. Eiffin kova prässi sen aiheuttaa. Kuku. Sairinen. Noissa kaksin kamppailussa liki aina se kohde, kun Eiff avaa ilmassa. Kuku keskialueella ei mene ykköseen, mutta onnistuu suojaamaan siinä Oskar Santos pallossa. Kuku levittää hyvin Aallolle. Aallolla tila keskittää jälleen antaa Jovovicia. Hyvä mittainen avaus sinne Aleksi Tarvonen on päästä väliin. Kim Sairinen kuitenkin hyvin pelaa tilanteen. Just avaa Kukulle se. Jovovicia tavoitellaan palloa ja hänelle tulevansa kimpoille. Vasemmalle palloa Ekström. Santos. Isaksson hakee nyt keskitystä takatolpalle. Siellä kuitenkin Dolivo paineen välissä. Onnistuu KTP murtamaan tuon paineen. Aallon avaus kuitenkin se jää vähän vaisuksi. Siinä oli hirvittävässä vauhdissa Aleksi Tarvonen, mutta hänelle pallo ei saatu pelottua. Ei sen sijaan saa pelottua sitä takatolppaa kohti. Santos. Haastaa hyvin Sid. Sid kuitenkin vähän jää kompromaan pallon. Onnistuu vielä kiertämään. Timoskan päästä. Pallo keskialueelle. Sairinen hieman aikailee, saa Oksasen ja Aallon. Neni Pyhäranta. Jere Pyhäranta, KTP maalivahti, joka on kyllä, kuten tänään jo useasti mainittu, niin lukenut erinomaisesti tässäkin pelissä. Nuo ilmapallot tulee todella varmasti niihin. Ja sehän luo aina myös omalle puolustuslinjalle sitä turvallisuuden tunnetta, kun tietää, että oma maalivahti ei aristele, ei väistele noita ilmapalloja. Kuku onnistuu kamppailemaan pallosta. Kovaa pelataan keskialueella. Santos pystyyn. Jovovic keskittää maalille ja siellä on Olli Jalli päiden välissä ja 3-2 ei.